voimalla tai näillä ihmeillä se on mahdollista. Mä olisin Tuulalta kysynyt siitä. Sä kerroit, että sä oot rukoilemalla muun muassa parantanut miehesi päänsäryn. Mutta tapahtuuko tällaisia pieniä ihmeitä sitten paljon, jos on uskovainen? No pieniä ihmeitä tapahtuu joka päivä ja se ei tarvi olla tällainen, että joku paranee tai muuta. Mun mielestä ihme on se, että mä saan herätä aamulla terveenä tai että mulla on terve lapsi. Niin se on jo ihme. Eli tällaisia ihmeitä on ihan joka päivä, jos niitä vaan haluaa nähdä. Eli ei ne tarvi olla aina jotain tällaisia erikoisia. Niin. Sä oot ollut mukana myös tässä mallimaailmassa aikoinas. Julkisuuspyhinnässä myös. Niin. Miltä susta tuntuu nyt? Sä oot ilmeisesti ottanut etäisyyttä jonkun verran, sulla on perhe ja sä elät aika erityyppisissä ympyröissä käsittääkseni. Miltä susta tuntuu nyt tämmönen pinnallisuus, että mä mietin, että voisiko Miss Suomi, nykyinen Miss Suomi saada vaikka kielillä puhumisen lahjan? Että minkälainen ihminen sen voi saada? Estääkö pinnallisuus jotenkin sitä? Voisiko mä saada sen? No. Ensiksi varmaan sun täytyisi tulla uskoon, eli nämä armolahjat kuitenkin niin kuin annetaan uskovalle ihmiselle. Eli jokainen ihminen, ei Jumala katso henkilöön eikä siihen, että minkälaisia ihmisiä me ollaan. Kyllähän tietää ja tuntee, että me ollaan kaikki enemmän tai vähemmän pinnallisia ja vajavaisia ja huonoja. No pitääkö tällaisille hengellisille kokemuksille sitten niin kuin trimmata itseään niin kuin missikisoihinkin niin jollakin tapaa? Ei todellakaan, ei. Esimerkiksi Amerikassa kuitenkin niin tämmöiset uskonnolliset liikkeet, ne on kuitenkin aika julkisuushakuisia ja on pastorikanavia jatkuvasti, siellä tehdään ihmeitä. Miten sä esimerkiksi erotat oikean ihmeen ja väärän ihmeen toisistaan? Niin kyllä se aina nämä kaikki, mitä tässäkin ajassa nyt tapahtuu, niin täytyisi arvostella sillä Raamatulla eli Jumalan sanalla. Ja jos se menee jotenkin ristiin Jumalan sanan opetuksen kanssa, niin silloin mä niin kun olen vähän varovainen. Mistä sen tietää, että se on Jumalan sana? Kun me ollaan kuitenkin saarna, että kaikki ollaan niin kuin Jumalan välikäsiä täällä aseteltuna pitkin poikia puhutaan. Mistä me tiedetään, ettei se ole väärä profeetta? Mistä sen tietää? Sä puhut, että mistä tietää, että se on Jumalan sana? Niin, mistä sen tietää? No, jos sä puhut Raamatusta, niin sen mä tiedän, että se on Jumalan sana. Jos joku ihminen tulee ja saarnaa asioista, ja epätietoinen, ehkä hieman epävarma ihminen kuulee sen saarnan, niin mistä se voi tietää, että tämä puhe tulee Jumalalta? Niin, eli sä voit vaan arvostella sitä. Sun täytyisi hirveän hyvin itse tuntea Raamattua. Ja sen perusteella sä voit arvioida sitä, mitä se saarna on. Miltä yleisöstä näytti toi meno tuolla jäähallissa? Mä mietin semmoista asiaa, että onko tämä, kun meillä on tämmöisiä erilaisia, vähän erikoisia uskonliikkeitä tänä päivänä, niin voisiko se olla vastausta siihen, että meidän oma luterilainen kirkko, mä ainakin itse koen, että meidän oma uskonto, mitä meille opetetaan, niin se on niin semmoista ryppyotsasta ja tuomitsevaa ja sä oot paha ihminen ja sun pitää katua. Ja mun mielestä ainakin kun mä menen kirkkoon, niin se on nimenomaan sitä, että se pitää istua hiljaa ja lapset ei saa huutaa, jos ne huutaa, niin ne viedään ulos. Ja, niin mä ainakin koen, että meidän oma uskonto on hirveän semmoista niin kuin rajoitteita täynnä. Mitäs mieltä muut yleisöstä on? Miten suhtaudutte uskontoon, kielillä puhumiseen? Mä vähän ihmettelen tota ajatusta, että mä en itse usko minkään näköiseen tämmöiseen ylempään voimaan, mutta jos se haluaa ottaa ihmisiin jotain kontaktia, niin tekeekö tämmöinen niin sanottu Jumala sen sitten tämmöisenä massatapahtumana, järjestääkö se festareita? Hyvä kysymys. Ihmistä jäähalle, etteikö se sitten tapahdu siellä oma sängyn nurkassa, kun pannaan kädet ristiin, jos se tapahtuu? Voisiko tässä olla joukkohypnoosista esimerkiksi kysymys? No hyvin paljon varmaan on sielullistakin, kun on paljon ihmisiä koossa, niin se on ihan totta, että siihen tulee ihan sellaista omaa sielullisuutta mukaan. Mutta toi kun sä sanoit, että Jumala, voiko Jumala kohdata niin kuin ihan siellä omassa kotona, niin esimerkiksi mä oon tullut uskoon ihan omassa kotona, omalla sohvalla. Joo, mä rukoilin, mulla, että Jeesus tulisi mun elämään, niin hän tuli. Vielä, te molemmat vakuutatte, Raamattu on täynnä näitä ihmeitä ja puhuja tässä pätkä sanoo, että tämä on vasta alkua. Mitä se loppu on tai siis mitä tulee tapahtua, mikä on mahdollista? No mä oon nyt jo tähän mennessä nähnyt, esimerkiksi Afrikassa mä oon nähnyt hyvin vaikeista sairauksista ihmisten parantua. Että jos joku jättää kainolla sauvansa tohon tai kampuran jalka oikeenee. Pystytkö sä itse muuten parantamaan? No kyllä, mä olen rukoillut sairaiden puolesta ja monet on parantuneet, mutta mä en yleensä spesifioi näitä julkisuudessa, koska mä en halua sillä tavalla, että tulee sit sellaista, että mä teen jotakin. Mutta mä haluaisin vastata tälle yhdelle ystävälle, joka kyseli tästä luterilaisesta kirkosta. Nyt tämä, mitä tapahtuu tänä päivänä, niin siis tätä tapahtuu kaikissa kirkkokunnissa. Siis ihan kaikissa. Anglikaanisista, katolisista, luterilaisista, metodistoista, mistä tahansa kirkkokunnista tulee nyt ihmisiä näihin tilanteisiin ja näihin kokouksiin.
sen vielä kysyisin, että onko se sitten pointti siinä, että joku paranee? Ei, mutta se on Jumalan rakkauden osoitus. Siis se, ja vielä tästä väärästä profeetasta mä sanoisin näin, että kyllä semmoinen ihme, mikä kirkastaa Kristusta ja sitä, mitä Jeesus on tehnyt Golgatan ristillä, niin semmoinen on aina Jumalasta. Ja se, että Jumala antaa meille synnit anteeksi, mutta sitten vielä kaiken lisäksi parantaa, niin se on vaan hänen rakkautensa osoitus, että hän välittää meistä. Eli suurin ihme on se, että elämä muuttuu, aivan. Joku muuttuu lopullisesti. Ihminen tulee uskoon, se on kiitos. Suurin ihme. Kiitos. Jäämme miettimään tätä nyt. Kaikessa rauhassa jokainen omaan sisimpäämme. Meidän on aika lopetella tältä ilolta, mutta sitä ei ihan vielä. Otetaan se näistä näkökulma. Sukkahousut. Sukkahousut! Tänne näin! Ups, ja uimalakki tuli. Tämä on tuoreista, niksi pirkasta tämä meidän pike sakset tarvitaan vielä. Annahan nämä tänne näin. Ei me saksia, tämä menee inspiroimalla hyvin. Siis suomalaisilla on ihan tunnetusti ne ohkaiset hiukset, ja sitten kun laittaa noita tiukkoja uimalakkeja päähän, niin ne helposti repiytyy loput kiirti. No niin, laita mutta nyt, älkää sukkahousut. Kun viritetään päähän, sidotaan tuohon vielä solmu, ettei pääse vedet juokse sieltä. Siihen päälle sitten tämä uimalakki. Yes. Ja kauhean helppo riisua tukea. Hiukset pysyy päässä, nääkin vähän. Sulla on niin onnettomaus sukka. Mä jään nyt miettimään tää sukka päässä täällä, että mitä tapahtuu juhannuksen alla, eli 22. päivä. Me puhutaan iskemisestä, katsellaan, että miten heterot pokaa ja miten mikäkin pokaa. Ja me kiitetään tältä ilolta teitä vieraita ja yleisöä ja kiitoksia. Ja puhepostiviestiä. Puhepostiviestiä, niin sinne saa soittaa. Ja hei, meillä on vielä FAM-esitys täällä. Joten jäädään seuraamaan sitä sitten. Kiitoksia. Eli pojat naisina. Niin, tällaiset tyttöjä me saatiin luoja, aikaan. Kato. Tunnissa. Pääsisikö mä treffeille noiden kanssa? What do I see? That's the question I'm most afraid of. One that asks me what I'm really made. What do I see? Much more than a reflection, a romance with sheer perfection. I see me, actress, woman, star and lover, sister, sweetheart, slave and mother.